Mikael Saha perjantaina kotikaukalossa vastassa Tuto. Minkälaisiin miettein lähdetään sinne? No hyvillä miettein, että päästään taas pelaamaan. Että eilen pelattiin ja nyt välipäivä ja huomenna pelataan taas. Niin, se on hyvä ja tärkeää noi harjoituspelit runkosarjaa ajatellen, että saadaan totuteltua ja omat mitä ollaan harjoiteltu, omat jutut kuntoon. Niin, ja muutenkin kiva päästä pelaamaan. No, kaksi peliä alla nyt, miltä oma peli on tuntunut? No vähän totuttelua se on vielä ollut, mutta siis ihan hyvältä on tuntunut ja ihan hyvä meininki on niin kuin koko joukkueella. Että aika semmoista raikasta ja liikkuvaa peliä ollaan pystytty pelaamaan ja aiheuttaa niin kuin hyökkäyspäässä hyviä myllytyksiä vastustajan päähän. Ja sitten taas on ollut hyvää rohkeata karvaamista, niin se on ollut niin kuin se, millä me ollaan niin kuin pystytty horjuttamaan aika hyvin vastustajia. Sitten vähän vielä pitää tietenkin petrata puolustuspelaamiseen ja semmoiseen kiekolliseen huolellisuuteen, mikä on ihan ymmärrettävää, että se nyt tässä vaiheessa on vähän vielä hakusessa, mutta kyllä se siitä paranee. No, olet pelannut Jonten ja Villan kanssa samassa kentällisessä. Miten teillä on lähtenyt kemia sujumaan ja kohtaamaan? No mun mielestä ihan hyvin, että maalin tekoa vähän täytyy petrata, että kyllä niin kuin paikkoja ja ollaan luotu, että siihen vaan niin kuin napsu lisää, niin saadaan sitten niitä onnistumisia ja sitä kautta vaan paranee peli sitten edelleen, mutta kiva on ollut poikien kanssa pelata. No, eilen kohdattiin ensimmäinen mestisjoukkue pre-seasonilla. Minkälainen fiilis siitä tuli, kun saa kohdata niitä joukkoja, mitä kohtaa sitten tuossa runkosarjassakin? No ei se kiva päästä niinku pelaamaan sitten sarjavihollisia vastaan, mutta näkin millaista se sitten on, että mäkään en ole ennen pelannut, niin oli siinä mielessä hyvä nähdä, niin missä mennään. Ja ei mitään kovia pelejä kaikkia. Ja nautitaan vaan. Kiitos. Kiitos.